Ja seis! Väärä koski! Väärä koski! Kaikki melo eteenpäin! Veto! Veto! Ja ykkösluokka! Me istu tonne laajalle, niin katso. Meidän keskelle takaisin. Kato kun mä kastuin kanssa. Ja seis! Kato mä kastuin ihan kokonaan. Mulla on ihan paita märkänä. Paljon uimaa. Miten meni siellä Marko? Miltä se tuntui? Oliko kylmää jokivettä? Ei ollut, ei paha. Mä en tiedä paljon se on, mutta ei se kaukana 20 pitäisi olla enää. Kato mua. Miksi sä Niin ja sit pintavesi saattaa olla tosi lämmintä. Mä en kastu, mut sit kun kukaan muu ei halua kastua, niin ei kastua. Hei, seuraava koski on tuossa mutkan takana. Kattokaapa vieläkö välkkyy punainen valo kamerassa. Vieläkö välkkyy? Välkkyy! Noniin. Joo, hyvä. Mennään seuraavaan koskeen. Peurakoski justiinsa nähtiin, kun vilahti sieltä. Eli peurakoski on semmonen, että se on luokkaa 2 ja iso kallio ulkokurvissa, niin tarkkana kuin porkkana pitäkää huoli, että pidetään sitä meloamista yllä koko ajan. Tää on kakkonen. Ei tarvi meloa vielä. Ei tarvi meloa vielä. Melaa pois veistä. Onks mä melonut liian hitaasti? Mitkä? Meloks mä liian hitaasti? Ei, kun se on ihan hyvä, mutta älä lopeta sitä meloamista. Että monesti käy silleen, että kun mennään lähelle tuota kalliota, niin jää suu auki ja melaa jää tälleen. Niin älkää lopettako. Että se saattaa vähän jännittää se, kun se tulee se kallio päin, niin muistakaa vaan jatkaa meloamista. Vaikka se nousee ylös, niin melo vaikka se on vähän ilmassakin. No niin, sitten mennään. Peurakoski ja luokka 2, kaikki meloo. Kaikki meloo oikein hienosti. Ei ole mitään ongelmaa sen suhteen, että hienosti menee ja hyvä tahti on löytynyt meillä tähän melomiseen. Ja seis! Kiitos! Kastuko kukaan? Kuivi lisää. Aika nopeasti kuivaa kyllä paita, että ei oo kyllä niinku... Eikö toi on ihanan piristävä, kun ei edes kylmä. No, last time I did that, there was like 4 times more water. No, it literally poured out for a moment. Onks tää nyt rauhallista tässä?